17-vuotias entisen maanviljelijän nykyinen poika. Oulun pohja on varmaankin ainakin aikaisempina vuosina ollut suunnilleen Suomen maailman tunnetun suomalainen kylä jostakin tunnetuista yhteyksistä. Ja kohtuullisen tuore olen keskisuomalaisena, vasta 5 vuotta on keskisuomalainen, ja olen Kuntaliitoksen myötä tullut Längelmäeltä ja Pirkanmaalta Jämsään ja Keski-Suomeen, mutta ikäni asunut samassa talossa. Arvoista ja ajatuksista ehkä parhaiten kertoo se, mitä on tähän saakka elämässään tehnyt, mitä on elämässä tapahtunut, mitkä asiat on minkäkin johtanut. Oikeastaan tuikkujako asioita on viiteen eri kastiin. Mullakin on asiat menee varmaan ne 5 sektorilla, jos mä niitä pikkasen avaan, mitä ne on: ihminen, isä, yrittäjä, päättäjä, urheilija. Ja tätä vyyhtiä kun pikkasen puretaan, ihminen, isä varmaan kuuluu samaan kategoriaan. Ja mulla on 3 poikaa, 13, 11 ja 4-vuotiaat. Ja tässä Oulunpohjan kylässä, kun tämä viimeisin 4-vuotias meille syntyi, niin väkiluku nousi melkein 10%. Että selkeästi niin maaseudun asukas ja ehdottomasti maaseudun puolesta puhuja. Ymmärrän hyvin sen asian, että me tarvitaan maakunnassa ja valtakunnassa tarvitaan taajamia ja keskuksia, mutta yhtä lailla myöskin taajamat ja kaupungit tarvitsevat maaseutua, elävää nimenomaan semmoista. Päättäjänä mä olen 3. polven keskustalainen. Pappa on ollut aikanaan Längelmäellä kunnanhallituksen isävaltuustossa. Mä olen tällä hetkellä Jämsän kaupungin puheenjohtaja. Ja aikanaan tullut Längelmäellä, tullut kunnallispolitiikkaan mukaan ja monenlaisessa muussakin yhteiskunnallisessa toiminnassa ja järjestöissä monella tavoin mukana. Yrittäjänä mä olen itse asiassa kohta varmaan lähipäivinä tulee 27 vuotta täyteen, kun perustin ensimmäistä omaa yritystä, eli 16-vuotiaana se tuli alettua yrittämisen ura ja tällä tiellä mennään vankasti ja työtoimenkuva on kohtuullisen monipuolista: metsätalousyrittäjyyttä, koneyrittämistä, rakennusarkkisuunnittelua, kaavoitusta, kuntosalitoimintaa. Eilen illalla tuli taas myöhään puhelu, eli viimeinen tarvitsi paljon nukkua, kun UPM:llä soitettiin, että hakkuut on aamulla alkamassa ja tarvitaan saada palstan laitaan tietä avattua. Monenkaltaista toimintaa on olemassa. Ja urheilua olen harrastanut koko ikäni. Käytännössä mä olen ollut yrittäjänä 4 vuosikymmenellä, olen harrastanut kilpaurheilua 5 vuosikymmenellä. Nykyinen laji mulla on klassinen kehorakennus, jossa olen tällä hetkellä ikäluokkani hallitseva 3-kertainen suomenmestari ja sitä harrastan noin niin kuin harrastus on tullut elämäntapa ja käytännössä sitten myöskin tämä liikunnalle elämäntapa on mulla sellainen kaikessa mukana, että pyrin harrastamaan paljon hyötyliikuntaa. Työmatka pyrin kulkemaan polkupyörällä ja parasta hyötyliikuntaa, mitä mä tiedän, niin on tuo mettän raivuu. Tosin näin 0,5 metrin hankkeen aikaa se rupeaa olemaan pikkasen haastava homma, että raivaassa on syksyllä jäänyt sinne mettään. Ajattelin, että lunta vielä paljon tullut siinä vaiheessa sen muovien alle ja siellä se on vieläkin odottamassa, että varmaan tarvitsisi kohta noutaa, ei tarvitse kelit parantua, kun vielä vähän aikaa. Tähän ihmisrooliin vielä, mitä alussa jo toin esiin, niin yksi tärkeä osa-alue on myöskin puolustusvoimain toiminta, eli vaikkakin kannan korvarinnasta korvasta, niin olen aktiivisesti reserviläistoiminnassa mukana ja reservin johtajana ja siellä myöskin reservin joukkojen kouluttajana. Teemoina yleensä ottaen lyhyesti sanottuna aika paljon samoja, mitä on tässä mulle ehdokkaalla tullut ja mikä on se keskustan linja yleensä ottaen: aluepolitiikkaa, alueellisuutta, sitä, että Suomessa voidaan joka puolella hyvin olla, meillä on hyvä olla, ollaan omavaraisia energian, ruoan, monien muiden asioiden suhteen. Yrittäjyys tietenkin on hyvin tärkeä osa. Se on mulla ollut semmoinen luonnollinen valinta ja meidän suvustakin on varmaan ainakin puolet on yrittäjiä. Ja sitten tietenkin hyvinvointi on se mitä korostan omissa ajatuksissani ja se on myöskin, pyrin varmaan itse olemaan jollakin tavalla esimerkkinä siitä, että omalla toimillaan pystyy elämänlaatua parantamaan, ei välttämättä saamaan elämään lisää vuosia, mutta lisää elämää niihin vuosiin, mitä meillä on olemassa. Ja tässä tietenkin tulee tietenkin korostukseen tämä kaikkien oma vastuu, ei mennä pelkästään
vaan otetaan myöskin omaa vastuuta elämästä ja kaikesta, mitä me tässä tehdään. Kiitos vielä, kun saan olla mukana täällä ja hyvää vaalikevättä kaikille.